No, tuossa oli semmoinen yksi toinen opetusvideo, oppitunti, mikä oli RC-piireistä. Niin se on samantyyppinen tilanne. Mutta sehän oli vähän näin, että jos meillä oli, jossakin oli Kela, jossakin oli tuossa kondensaattori, niin niiden ominaisuudet vähän niin kuin kumoaa toisensa. Ne toimii vähän niin kuin päinvastaisella tavalla. Niin tässä nähdään ehkä mä nyt siinä, että taas sama homma. Että jos on joku vaihtovirtalähde, ja sitten tässä on joku vastus, ja joku kela, ei ole mitään väliä, miten paljon ne on nyt sitten Henryltään tai ohmeeltaan, tai on RL-piiri, niin sitten tulee sama juttu. Tässä muodostaa R-vektori tonne, ja sitten tässä, että XL, tämän muodostama induktiivinen reaktanssi, niin sitäkään ei voi laskea suoraan yhteenlaskuna tämän kanssa. Siis mukamas saadakseen sen kokonaisvastuksen selville. Ei ole niin, vaan tuosta XL oli tuossa vektori ylöspäin siitä sen vastusvektorin niin kuin lopusta. Tuosta oli R, vaikka 10 ohmia, ei ole mitään väliä mitä vaan se on. XL, 7 ohmia tonne päin. Sitten muodostui impedanssi, joka oli Z nimeltään. Niin se on tossa näin. Ja taas sama homma. Tähän on muodostunut suorakulmainen kolmio, ja siitä voi laskea näitä sitten näitä pituuksia Pythagoran lauseen avulla, ja se menee aina näin. Tässäkin tapauksessa Z toiseen on R toiseen plus XL toiseen. Nämä pitää olla molemmat täällä ohmeja, niin kuin ne onkin, ja tästäkin tulee ohmeja, niin sitten se on näin, että Z tuolla. Ottamalla tästä neliöjuuren molemmilta puolilta. Taas sama saarna, että tämä eksponentti 2 täällä, eli toisen potenssi, niin se on vähän niin kuin tämmöisen neliöjuuren vastakohta, että se kumoutuu. Tämä tässä kumoaa tämän toisen täältä. Se jää tonne yksinään. Mutta sitten tänne nämä jäljelle jääneet tässä, niistä ei voi ottaa niitä kakkosia pois, ei missään nimessä, vaan se neliöjuuri kattaa ne molemmat, on täällä, on näin. Tai sanonta, ne ovat sen neliöjuuren alla molemmat. Näin. No, sitten tässä on tämmöinen yksi pikku pointti, että liittyen ehkä niihin muihin, tai siis RC-piiriin näihin asioihin myöskin, tässä toimii näin, että jos tarvitsee laskea jostain virtapiiristä, vaikkapa tämä luku tässä, toi, että kaikki mut tiedetään paitsi toi, okei, niin tähän käy ne perusmatematiikan laskusäännöt. Että tässäkin on näin, että tässäkin, jos tämä tässä, niin siis pitäisi laittaa näin, että tämä olisi yksinään siellä yhtälössä, on jotakin. Niin kaikki lähtee siitä, että se pitää jättää nyt tälle puolelle yksin. Niin ottamalla tosta kiinni ja laitetaan tämä ton yli tänne, niin kaikki muistaa sen. Ihan mikä vaan menee on-merkin yli, niin se etumerkki vaihtuu. Plussa muuttuu miinukseksi, miinus muuttuu plussaksi. Niin tässä kävi näin. Sieltä toiseen, se oli siellä jo. Tämä hyppäsi tonne, sitten tuli miinus R toiseen, on XL. No, sit moni ehkä sekoo siinä, että tässä näin, että nyt toi ja tämä pari tässä, ne vaan vaihdetaan niinku paikkaa tossa, jotta tämä olisi niinku ensimmäinen, siis tässä niinku järjestyksessä, on Z toiseen miinus R toiseen, on tossa. Ja sitten pitää käyttää samaa juttua, eli ottamalla sen neljäjuuren sitten sieltä, niin XL on tossa. Ja sitten neljäjuuren alla on hieman muuttunut. Z toiseen miinus R toiseen. On näin. Noin. Sitten tässä esimerkki. Eli lasketaan sitten tästä tämmöinen virtapiiri. Tästä vähän kaikki mahdollinen. Ja sitten siihen tarvitsee jostakin tempasta laskin. Noin, se on siellä. Ja vähän sitten tässä laitetaan liikkeelle katsoa, mitä me tässä ollaan haluamassa. Eli tuossa, että ensi impedanssi, vastuskolmio ja virta. Okei, että jotta me voidaan ylipäänsä laskea impedanssi, niin pitää laskea tästä induktiivinen reaktanssi ensiksi. Ja se kaava on nyt sitten
on hieman helpompi omalla tavallaan kuin sen kondensaattorin reaktanssin laskeminen. Ja tässä oli näin, 2 kertaa pi kertaa f kertaa l. Niin jos tämä tulee nyt uutena tämä asia, niin katso semmoinen video, mikä oli nimellä. Sen nimi oli Kelaa vaihtosähköpiirissä, niin siellä kerrotaan, mistä tämä niin kuin tulee ja miksi se on tässä. Noin, no kuitenkin. Eli 2 kertaa pi kertaa f 50 kertaa sitten tossa toi, eli tässä 330 millihenryä. Tämä voitaisiin muuttaa 0,33 tai 330 kertaa 10 potenssiin miinus 3, ihan kumpa haluaa. No, 0,33. Ja taas tulee sama temppu juttu, että minkä takia sen sähköoppien opinton alussa aina tankataan ja väännetään, käännetään niitä niin kuin millihenryjä ja, tai milliohmeja, kiloa tuolla, tehdään niin kuin niitä edestakas siellä. No joo, tulee semmoinen kuin 103,7 ohmia. Okei. No sitten. Se on tuossa laskettu. Mä menen tuossa hieman alaspäin näin, niin. Eli tämä oli tiedossa jo, se on tuossa täällä. 220 ohmia tänne päin, 103,7 ylöspäin. Ja nyt tämä vino-osuus tässä taaskaan ei ole yhteenlasku suoraan, vaan Pythagoran lauseella mennään. 4 juuri, r toiseen, ollaan tossa, 220 toiseen, plussa, se äskeinen vastaus, kun laskettiin, 103,7 toiseen on 243,2 ohmia on tossa, olisi näin. Eli toi, suomeksi. No sitten, virta. Eli nyt tuossa impedanssi on selvillä, koko sen virtapiirin, se vaihtovirtavastus eli impedanssi, on I on U jaettuna Z:lla. Eli taas ei ole mitään väliä, että onko se, siis kirjain voi olla mikä vaan. Eli voltit jaettuna ohmit. 10 jaettuna millä? 243,2 on 0,0411. Niin tässä eng-painike tekee meidän puolesta kaikki muunnokset 41,1 milliampeeria. 10 potenssi minus 3 oli milliampeeria. No, sitten seuraavaksi täällä, seuraavalla sivulla on niitä tehtäviä liittyen tähän kappaleeseen täällä. Niin ne kaikki tehtävät siellä on ihan samanlaisia kuin nämä esimerkit. Ja niin kuin samat työvaiheet menee siellä. Eli muistakaa käyttää niitä sulkumerkkejä, jos sit ei ole semmoista laskintaa, että on toiminto, olisi tässä joku muu, niin muistakaa käyttää sit sulkumerkkejä ja niin poispäin. No moro! Tämä olisi tämmöinen sähkötekniikan oppitunti, ja tässä on aiheena semmoinen kuin vastus- ja kelasarjassa, eli RL-piiri tuossa.